suunnanpäänä varkaus, ei myymälä sellainen, vaan ihan varkaus. Jossa... Kyllä on kiva olla taas kaiken maailman festareita kiertäneenä ja kokeneena, niin onpa kivaa. Meillä Routarajalla on aina ollut semmoista periaatteet, että pääasia, että mikään juttu ei mene liioitteluksi. Ai miten niin? Nyt kasa, nyt kyllä karkas kuostin tää vähän kyllä labaanin käsitän. Hyvä, että ettepä näkee. Varkauden musiikkitarjonta. Täällä on ai ihana Jenni Vartiainen. Sitten täällä käy näköjään myös eläkeläiset humppaukot Joensuusta. Ja neljän suoraan. Näitä ei tunneta, mutta fani tiedetään. Hyvät meiningit. Kohta mielellään lörtsy osat. Tänään Routaraja haastaa lastenlaulukilpailun voittaja Sara Siekkinen, joka laulaa japaniksi. Sitten on myös zumbaa. Ja... Huomatkaa kuvassa. Japanetsi jemmiä. Tarvinin legasi vahvisti Martin Kaappu. Kun oikein tarkkaan katsoo, voi ehkä nähdä, että täällä ei ole kuin yksi kaunis poika, ja se seisoo tuolla takana rumpupatterin takana. No niin, Routaraja soittaa tuolla nyt sitten taustalla Päiviö Saara Iltatorilla semmoista reipasta suomi-poppia. Se on ollut meillä ihan pääesiintyjä ja tori oli täynnä kansaa, pilvin pimeen, kaikilla deodorantti vetti ja osa oli avojaloin, mutta jääkahvivoimilla selvittiin ja nyt sitten kuunnellaan, mitä niiltä oikein tulee. Ihan reippaasti pojat soittelee. Valkeita paukuutta. Routarajalle maksetaan jopa keikosta. Me tehdään laskua tässä. Tili siirto. Jyri Eerik. Paljonko on puolipäivän rahaa? Monella autolla me on tultu. Paljonko me on ajettu? Joensuun varkausväli on 600 kilometriä. Tulee kolmella autolla, niin 1800 kilometriä. Yhteensuunta. Niin se tarkoitti, että se rakastaa meitä tosi paljon. Poliisiratsijat väsyttää. Pikkasen rapulassa. Piti vähän sanoa, että jännittää vuonna pikkuisen rapulassa. Kyllä, kyllä. Uimareissut on parhaatta. Pikkuisen rapulassa. No. Ei tuu kyllä mitään mieleen. Pikkuisen rapulassa. Aamukahveja keitä. Nyt tulee Ramin painava sana. Katsokkeepa tätä paskan määrää, mikä täällä on. Helvetisti on. Täällä on vaipat, täällä on paskapaperit, kuseet, paskat, kaikki on saatana pitkiä poiki. Miten tässä nyt ui? Me sen verran ahventa puhuu, että tuolta huuti, että hyi vittu. Niin. Onko tää nyt relevanttia? Ei. Mikä? Ympäristö! Ykköseks! Vittu sija. Jätkät tullut Varkkaavesta asti. Uimalla. Uimalla. Se on se routarangaistus. Pikkusen ruppee ojentaisi ja tuntumaan tuo Varkaavasta asti kauhoaminen. Paljon? 120 kilometriä. Mitä se nyt laittee uimapaikkaa? Ei tahtonut oikein löytyä, niin tulkaista uimalla koko matka, jos sattuu. Töytymään sen. Hyvä niin. Tähän nyt päätettiin sitten tähän Kuoringalle rantautua. Että...
No hyvinhän se meni. Oh. Kiitos. Kiitos. Siihen juokset meidän puolen kotiin, niin se on triathlon. Se on triathlon itse. Lapin kesä. Lapissa kaikki kukkii nopeasti. Maa, ruoho, ohraiskoivukin. Sen usein tuntenut on raskaasti, kun katson kansan tämän aiheisiin. Vanha paita ja uusi paita. Unijälkeen laitetta puhasta vaatetta päälle ja kyllähän meidän miehillä on routarajapaita ja tätä rajaa ei saa ylittää kuin poliisi. Kännis. Pikkasen rapi. Yksin tuulijäinen maita vaeltaa. Minä yksin punkassani susta unta näen. Ja toivon, että luokses jää.